Morjens, murmeli. Ain tässä äsken rohkeana miehenä, kun rohkeana tuntun hillaita kuntoon. Sitten mä näen tämän mun uuden luukun. Kävin samalla kostin bensaa, niin ostin aurinkolasit. Vittu kyllä on makeita. Tai en mä tiedä. Mut hyvät kuitenkin. Ei se mitään. Tohon mä hain sit uutta bensaa, 5 litraa, mä laitoin sen tankkiin. Vittu, se lähti heti ekalla. Tästä vaan näin virta päälle ja... Käy tosi siis. Se keltä mä sain tän Yamahan veloista, niin sanoin, että se oli 200 kilsaa sitten vaihtanut öljyt, että mun täytyy nyt tarkistaa ne kuitenkin, kun mulla on tuot mobiilyykköset tuolla kotona aika paljon ja odottaa, että vähän lämpenee, että saan tuon tyhjäkään kohdalleen säädettyä. Ja sit mulla on tässä ihan uusia kotarin pallopäävilkkuja. Mutta perkele, kun mä katsoin, no näissä nyt on kiinni, ei haittaa mitään, mutta näissä tää kiinnitysrauta. No vittu, kun nääkin on yhdessä. Nää on naimisissa. Niin, kuten huomaatte, tässä on hajonnut vilkku. Mun täytyy mennä kotiin vaihtamaan toi levy toistepäin, tai sitten vaan laittaa tällä keskimutterilla se kiinni. Ja katsoo, miten nää johot on. Täällä on tällaisia teippiliitoksia, että täytyy vissiin ottaa kolvia, kutiste sukkaa, on sokeripalaa. Laittaa se verkele silleen kuntoon. Nyt siellä kierrokset nousi. Nyt pitäisi säätää vähän. Täytyy sitten säätöruuvi. Ihan uusia kotarin vilkkuja. Kun se korjaamon omistaja, se Kimmo, niin se kun ostaa aina uuden moottoripyörän joka vuosi, niin niissä maahantuodessa pitää olla vilkku. Mutta eihän niitä tuolla ensikäytössä perkele kukaan käytä, niin nämä on aivan brand new. New vilkut. Kolvia, kutistesukkaa. Tiedosti laulaa vittu. Vilkut ei nyt oikein niinku tässä valot toimii ja nää ja kun tuo vilkkukin syttyy, niin ei se räpsy. Se voi johtua siitä, että takavilkku on paskana. Tai sitten että laitetaan taas toiselle puolelle, ei toimi ollenkaan. Laitetaan sitten taas Boatian vilkkureille. Niistä sitä kaasariin säädetään. En nyt oikein näe. Täytyy lähteä pissiin hakemaan. Yleismittari mulla on tuolla mukana ja työkalu. Mulla on tulpakin vaihtaa. Mulla on uusia tulppia, vaikka kuinka perkeleesti. Niin tällaiset häiriötekijät. Vittu mua ärsyttää tällaiset liitot. Ja rikkinäinen lamppu. Mä laitan siihen uudet hienot. Hienosti käy. Vähän täytyy kaasaria säätää. Ja eikä noi, mistä kukas sanoi, että jotain paskaa. No etupumput nyt siihen, no onhan tän puolen etupumppu vähän. Tää vaatii muutenkin kunnon korkeapainepesua. Kaikki renkaat ja eturengas on hyvä. Takarenkaa mä joudun ehkä ostamaan, kyllä se on nyt vielä ajelee. Hyvin se henkii ja hönkii. Se on siinä. Vilkkujen vaihto-operaatio. Ja sitten täytyy jostain löytää valkoista muovikanisteriä, että saa tehtyä se perkele kilve. Että jotain sinne ajelee. Ei muuta, se on morjens.